Tervetuloa Tuunatun muistikirjan videon osa 2. Tässä katsotaan, miten mä tein tämän ruskeakantisen kirjan koristeet. Tästä tuli tämmöinen erittäin boheemi pläjäys, mihin on laitettu sitä sun tätä, mitä mun varastoista löytyi. Sillä aikaa, kun mulla oli kuivumassa ne liimatut kirjojen kannet, niin mulla oli jotain samaa kangasta vielä jäljellä tuommoinen piepala. Ja mä siihen vähän suunnittelin, että mitä mä siihen laitan koristeeksi. Tuo metallinen, mikä mulla on nyt käsissä, on tosi painava, joku sandaalin koriste muistaakseni. Ja noita painavia koristeita ei kannata omella siihen päällystyskankaaseen suoraan kiinni, koska silloin se päällystys vaikeutuu tosi paljon, vaan tämmöisiin pieniin paloihin. Ja kun tuota ompelun jälkeä katsoo, niin ei niinku todellakaan uskoisi, että tässä puhuu tekstiilialan artesaani, koska mä vaan ne sitten tonne roiskasin taas menemään. Ja ei tarvi niinku osata ommella, kun tehdään näitä koristeita, vaan pääasiat ne kestää siinä kiinni. Ja ton langan päättelyn kanssakaan ei tarvi mitenkään stressata, koska toi liima kiinnittää joka tapauksessa ne ompelulangat tonne kirjan kanteen. Ei ne lähde sieltä mihinkään purkautumaan. Ja noita palojahan voi tehdä enemmänkin kuin 2. Mulla nyt on tuossa 2, mutta niitähän voi tehdä vaikka koko kirjan kannen täyteen. Liimaa kannattaa laittaa myös vähän tuonne koristeiden väliin. Ja ihan reilusti tässä tapauksessa kannattaa laittaa tuota liimaa tuohon palaan. Sitten se liima levitetään siihen ja sitten lähdetään kiinnittelemään muita koristeita ja niitä nauhanpätkiä. Nyt kun on nauhanpätkät liimailtu, niin tehdäänkin vielä tuommoinen viime hetken koristelujuttu. Mä ajattelin, että tuo kansi on valmis, mutta sitten mä löysin tuommoisen rannekorun, minkä mä ajattelin, että mä vielä laitan tuohon kiinni. Ja sitä varten tarvitsee tehdä ihan reijät tuohon kanteen. Purasin, naskali, piikki, rakkaalla työkalulla on monta nimeä. Eli tehdään reijät tuohon kanteen. Hätätapauksessa menee paksu parsin neulakin, kun oikein kovasti töitä teet, niin saat sen siitä läpi.
Ja nuo reiän nurjalle puolelle jää tuommoiset klöntit, niin ne otetaan askarteluveitsellä tai jollain mattoveitsellä pois sieltä. Ja mä oon tällä samalla tekniikalla kiinnittänyt jo tuohon ylös näkyy nyt toi helmiäisnappi. Se on laitettu samalla tavalla läpi tuosta kirjan kannesta. Ja älyttömän käteviä on noi nauhanpätkät, mitä tulee puseroitten olkapäissä niitä. Mä otan ne aina talteen, koska ne on hirveän hyviä askarteluun. Eli tuommoinen nauhanpätkä kiepautetaan tuon rannekorun ympäri lenkiksi tuohon ja sitten ne vedetään ne molemmat päät yhtä aikaa läpi tuonne kirjan niin kuin sisäpuolelle. Ja mä tein avustavan kiinnityksen maalarin teipillä, jonka jälkeen sitten laitoin ton liiman ja hammastikku on tässä oivallinen apuväline. Kunhan liima oli vähän niin kuin kuivunut, niin sitten mä otin ne hammastikut kuin maalarin teipit siitä pois ja leikkasin noi langanpätkät vähän lyhyemmäksi tonne ja sitten päällystin ton sisäkannen. Ja tämän kirjan boheemiin tyyliin käy tosi hyvin tuommoinen vanha, ruttunen paperipussi. En muista, mitä tuossa on tullut, mutta kun mulla on tapana säilyttää kaikki paperipussit ja paperikassit, niin se löytyi tuolta askarteluhyllystä. Ja sitten, koska se liimahan tuppaa usein kurtistamaan tuommoista ohuempaa paperia, niin tässä tapauksessa se ei haittaa mitään, koska tuo paperipussi on valmiiksi ruttunen. Kukaan ei tiedä, mikä on liiman ruttua ja mikä on paperipussin ruttua. Se on kaikki yhtä ruttua. Ja sitten tätä tekniikkaa voi käyttää myös muuhunkin paperiin, että jos sulla on jotain sopivan väristä paperia johonkin, mikä ei ole enää ihan priimakunnossa, että se on vähän nuhjusta, niin sä voit rypistellä, rutistella sen ja oikoo ja sitten liimata tonne sisäkanteen. Siitä tulee semmoinen ryppyefekti sitten samalla. Ja koska kierrätysmateriaalin käyttö on lähellä mun sydäntä, niin mä oon ihan iloinen, että mä löysin tähän kierrätysmateriaalia. Koska tuossa kirjan kansis kuitenkin nyt nuo kankaat ja nauhat on suureksi osaksi uutta, koska niitä on hirveän vaikea löytää kierrätettynä. Sitten mä laitoin vielä tonne reunoihin tuommoiset ylimääräiset kangaspalat ja nyt se on valmis. Semmoinen siitä tuli. Ensi viikolla katsotaan, että mikä ihmeen lankahässäkkä tää on. Ja tehdään tälle sininen kaveri. 2 viikkoa sitten siinä lankakulhovideon lopussa mä virkkasin semmoista sinistä ketjusilmukkaa. Ja se tulee siihen ensi viikon videoon. Eli pysykää kanavalla ja katsotaan ensi viikolla, että mikä ihme tää on. Kiitos kun katsoit. Moi moi!